Tere, eli terve. Viroksi on tere. Joo, sukulainen asuu Virossa, niin siitä toi letkautus nyt tuli. Tervetuloa tosissaan uudelle kanavalle, ja tämä kanavahan tietysti on ollutkin jo jonkin aikaa, mutta videota mä en oikeastaan tehnyt tähän omalle kanavalle. Teen omalla nimellä, en tee nimimerkillä tai millään muullakaan. Hirvenä niin jännittää tai oikeastaan pelottaa, että uskaltaako omalla nimellä tehdä näitä uskoasia-juttuja. Mutta tämmönen on tullut niin minun hengen päälle, että mun täytyy ruveta puhumaan näistä uskoasioistakin, koska mä juttelen ihmisten kanssa ja mä huomaan, että kun mä kuuntelen itseäni, että sieltähän tulee ihan fiksuja juttuja välillä omasta suusta, ja olisi tärkeää, että näitä myös jakaa sitten toisten kanssa. Nyt tää maailmantilannehan on aika kauhea. Että tuossa on niinku uutisissa, kuuntelin aamulla justiinsa autossa, että oltaisiin niinku vangittu uskovia. Mielenosoituksia Lapissa. Kaupparyhmä on nyt sitten israelialaisten tavaroita laittanut boikotti, että niitä ei myydä. Tapahtuu aivan käsittämättömiä asioita tässä ajassa. En tiedä, onko lopuajat vai mitkä, mutta uskovathan on miettinyt tätä, että onko nyt lopuajat alkanut vai eikö. No, periaatteessa sitähän tapahtuu koko ajan sen jälkeen, mitä Raamattu on ilmoittanut, niin siitä on se kello lähtenyt tikittämään eteenpäin. No nyt ei mennä näihin ajankohtaisiin asioihin sen enempää. Niistä olisi nimenomaan tarkoitus tässä tällä kanavalla kertoa, mitä tässä meidän ympärillämme tapahtuu. Ja lyhyesti, niin jos ketään nyt kiinnostaa sitten, niin minä uskon Jeesukseen Kristukseen ja olen Jeesuksen seuraaja. Ja toivottavasti sinäkin, rakas katsoja, olet tai on mahdollisuus tulla uskoon. Ja sinulla on mahdollisuus tulla uskoon. Semmonen on se tää minun ajatus. En ole aina ollut uskossa. Olen tämmönen niin sanottu aikuisuskovainen. Enkä ole mikään malliesimerkki. Ja sen takia en ole ajatellutkaan, että tekisin videota näistä asioista. Olen huono lukemaan Raamattua. Se ei oikein satu mulle jostain syystä. Luen kyllä Raamattuakin harvakseltaan, mutta se ei ole avautunut ehkä sillä tavalla. Mä rukoilen, että Pyhä Henki kertoisi näillä videoilla, mistä aiheesta mun pitää kertoa milloinkin. Ja ihminenhän on menossa jonnekin, kun se tälleen elää ja on, niin sen syntymän jälkeen niin se päätyy kahteen eri paikkaan. Joko se päätyy helvettiin tai taivaaseen. Ja toivottavasti mä saan näistäkin asioista puhua. Ja sen takia olisi tärkeää, että ihminen tekisi semmoisen valinnan, kääntyä Jeesuksen puoleen ja käydä sitten uskovien kasteella. Jos ihminen ei tee sitä valintaa, niin ihminenhän joutuu automaattisesti helvettiin. Nämä asiathan lukee Raamatussa. Ja moni ei halua näihin uskoa. Halutaan työntää ne taka-alalle. Mutta mä haluaisin ihmisille kertoa sen, että jos ei tee sitä uskonratkaisua, niin sieltä tulisesta merestä ei sitten pääse enää pois. Se on ihmisen tehtävä elinaikana se päätös, kumpaa uskoo. Ja tietysti jos ihminen haluaa palvoa saatanaa, niin se on sitten taas asia erikseen. On olemassa myös näitä satanistia, ja mä muistelen tässä takavuosina oli jotain palottelusurmia. Näitä uutisoitiin ja kauhisteltiin, että ne on jotain satanistia, saatanan palavoijia.
Se on ihan totta, näitähän on. Mutta nyt tämä asia on arkipäiväistynyt. Päiväkodissa esimerkiksi on kaikenlaista noitaleikkiä ja vietetään tätä Halloweenia ja kaikki aavet ja möröt on ihan ok. Et silleen tämä maailma on muuttunut ja tästä mä oon myös huolissaan, että näiden pahuuden asioiden kanssa ei pitäisi niinku leikkiä eikä opettaa lapsille. Koska sitten jos ihminen on paholaisen vallassa, niin se saattaa tehdä pahoja tekoja sitten toisille ihmisille ja päätyä myös sitten sitä kautta myös sitten helvettiin. Raamattu antaa myös sitten lupauksen paratiisista ja silloin asiat onkin jo paljon paremmin. Mehän elettäisiin paratiisissa, jolle ei olisi tullut sitä syntilankemusta. Mutta saatana heitettiin maankamaralle ja saatana hallitsee tätä maankamaraa ja saatana hallitsee tätä rahaa. Ja saatana myös riivaa ihmisiä. On riivattuja ihmisiä. Nykyisin vaan kristiuskokaan ei tunnusta tai ei näe että on olemassa. Näistä ei puhuta, että ihmiset on riivattu. Ja mä oon tämmöisiä, ketä joku demoni tai joku tämmöinen, hän mä nyt tiedä, kun hän mä nyt tietysti näe sinne näkymättömään maailmaan, niin vaivaa. Ja silloin kun semmoinen ihminen kohtaa minut, niin se ihminen rupeaa voimaan tosi pahoin. En ole mikään parantaja. Joskus olen leikkinyt käsillä parantamista silloin kun en ollut uskossa. Mutta nykyisin kun on uskossa, niin en leikin näillä asioilla. Omalta osalta mä haluaisin tuoda tätä kristiuskoa esille ihan senkin takia, että minun mielestä luterilainen kirkko on epäonnistunut tehtävässään. Se on ihan oikealla jäljellä ollut Martti Lutherin aikaansaannoksien takia, mutta nykypäivänä on tullut kaikenlaista harhautusta ja muuta. Ja ehkä mä haluaisin kansantajuisesti kertoa, mitä se usko on. Itsehän mä elän kahdessa maailmassa. Mä elän tässä tavallaan rahan ja syntisen maailmassa ja sitten mä elän tässä uskovien maailmassa. Se syntinen elämä tarkoittaa sitä, että mä tapaan aika paljon niin sanottuja ei-uskovia ja heidän kanssaan pitää toimia. Ja työssäni myös sitten joudun tekemään rahaa tai saan rahaa tekemällä työtä, toimimalla yrittäjänä. Ja ihmisen mielihän on tämmöinen kaksijakoinen. Se liittyy siihen Aatamin ja Eevaan syntiinlankemukseen. Kun se paholainen sanoo Eevalle, että otapa tuosta omenaa ja että todella kun Jumala sanoo, että ei saa syödä sitä ja sen jälkeen ihmiselle on se aivoajattelusysteemi on muuttunut. Ihminen pystyy kuvittelemaan asioita, ihminen pystyy tekemään pahaa, ihminen pystyy tekemään hyvää. Ja me eletään täällä syntisessä maailmassa. Sehän tarkoittaa sitä, että saatana hallitsee tätä maankamaraa, taivasta hallitsee Jumala. Ja ateistit ei usko näihin asioihin, mutta ne uskoo, että ei ole mitään uskoa. Lopuajat on siis lähellä ja pysy kanavalla, tilaa tää kanava niin saat ilmoituksen näistä. Siellä on semmonen kellonkuvakin, niin saat aina ilmoituksen silloin kun tulee uusi video. Mä yritän eri teemoja tähän. En nyt kerätä, vaan mä kuuntelen mikä on aina hengen päällä. Silleen mä nykyisin pyrin toimimaan. Tietysti mulla vaikuttaa se toinenkin henki aina. Tämä maailman henki vaikuttaa ja kaikki mun ajatukset työelämässä varsinkin niin ei ole Jeesuksesta, ne on omasta päästä tai jostain muusta ja sitten niissä saattaa hyvinkin epäonnistua. Eli seuraile ja
kommentoi, mitä nämä videot niin herättää. Törkykommentithan minä tulen tietysti poistamaan, että täällä ei ole tarkoitus nyt ruveta sitten mitään semmoista kakkaviestejä kylvämään. Ei ole tarkoitus herätellä ihmisiä niin suuttumaan tai muuta, vaan kyse olisi niin herätellä, mitä tässä ajassa tapahtuu. Koska tässä ajassa tapahtuu aivan käsittämättömiä asioita. Esimerkkinä on nämä sodat, niin ihmiset ei vaan ymmärrä, miksi tälleen tapahtuu. Tai minkä takia Suomella on tämä luopumus tullut, minkä takia Suomi on nyt liittynyt sotilasliittoon ja minkä takia se vihottelee sitten naapurivaltiolle. Nämä on kaikki tulevia tapahtumien valmisteluita, niin sanotusti.